No niin, kiitos Rovaniemelle ja kiitos tosi paljon kaikille tiimeille ja tiimiläisille, jotka jako kokemuksiaan. Mä voisin semmoisen pienen tämmöisen niin kuin tunnetason muistuman tässä tuoda esiin, kun silloin siellä aloitusseminaarissa, mikä oli suurin piirtein tarkoitettu tälle samalle joukolle, eli kouluttajille ja pilotoivien tiimien esimiehille, niin Katariina ja Pekka toi esiin, että yksi tavoite tässä on niin kuin rauhoittaa lastensuojelu. Ja mä tietenkin kuulin teidän kaikkien esityksistä, että on edelleen haasteita kiireen ja asiakasmäärien kanssa, mutta nyt kun te tiimiläiset esittelitte omia kokemuksianne, niin mulle tuli kauhean rauhallinen olo. Ja mä jotenkin mietin sitä, että onko sitten joku siinä uudessa toimintatavassa ja vaikka se Saarikan ihana 4 tunnin rauhoittuminen joka viikko rauhassa siellä kahvia juoden mietitään asiakastilanteita, niin onko se sitten tuonut jo jollain lailla tavallaan tämä rakenne semmoista rauhoittumista sen kaiken niin kun asiakasvyöry ja kaiken keskellä. Toki tämä ei nyt tarkoita sitä, että lakastaan näitä kuormitusasioita millään lailla maton alle, mutta tuli vaan semmoinen rauhallinen tunnelma tässä kaikkien tiimien esityksissä. Ja sitten täältä kyllä nousi tosi paljon niin kun kiinnostavia uusia kysymyksiä, että mä en toki missä järjestyksessä näitä tässä voisi lähteä menemään, mutta haluatteko nyt kysyä miltä tahansa tiimiltä vielä tarkentavia kysymyksiä? Saarikassa oli kokemusta siitä, että asiakkaat on mukana tiimeissä. Rovaniemellä sosiaalityöntekijä kertoi siitä, että pääsee harjoittelemaan varsinaisesti niin kuin yhdellä perheellä, mutta vähän alkaa työote siirtymään niihin muihinkin perheisiin. Siitä ikään kuin siirtymisen logiikastakin olisi kiva kuulla, koska tämä tilanne on sama varmaan monissa tiimeissä. Sitten kerrottiin, että työnohjauksesta oli hirveän hyviä kokemuksia Saarikassa ja sitten perheterapeutti oli toiminut työnohjaajana. Meillä ei ole vielä ehkä ihan semmoista selkeyttynyttä näkemystä siitäkään, että minkä tyyppinen työnohjaus parhaiten tukee sitten tavallaan jatkossa näitä. Ja siitä voitaisiin ehkä käydä vähän keskustelua, jos teillä on siitä syntynyt ajatuksia ja niin edelleen. Mutta ihan nyt meillä on aikaa tuohon 12 saakka, eli kokonainen vartti keskustella, niin tuokaa esille ajatuksianne ja niin edelleen. Me liikutellaan mikkejä täällä. No, kuuluuko täältä? No, itse asiassa juuri tämän asian, mitä toitte, että haluaisin, mielelläni kuulisin siitä, että miten asiakkaat on siellä, että miten se on toiminut, että asiakas sinne tiimiin tulee paikalle. Ja sitten oikeastaan samaan asiaan liittyen toinen kysymys, että kun esititte toivomuksen, että vastaisuus ja tiimikokoukset kuitenkin jatkuisi, niin onko niin, että teillä ei aiemmin ole ollut niin kuin viikoittaisia tiimejä vai miten, että onko se uusi asia teille myöskin? No niin, tuossa Päivi täsmenti, että jos ensin siitä asiakkaan, että muistuta sitten, jos en muista siihen toiseen vastata, siihen on kyllä selkeä vastaus. Meillähän ollaan ihan rohkeita ja vähän umpityhmiäkin, niin meillä otettiin jo ekaa kokoukseen asiakkaat mukaan ja se oli ihan hyvä juttu, se sen jälkeen ei pelottanut yhtään. Ja meillä on 3 kertaa ollut asiakkaat mukana, kaikkia on pyydetty, kaikkia asiakkaita, kaikilla on oikeus aina tulla. Meillä on paljon työssä käyviä asiakkaita, jotka ei oikeasti pääse siihen aikaan. Ja meillä on nyt rajoitettu sillä, että meillä 2 asiakasperheen asiaa tällä hetkellä torstai-aamuisin käsitellään. Ja me on nyt sitten, sitä kun on tässä joka viikko vähän muokattu, niin senkin voi varmaan sanoa, että me on nyt tehty semmoinen sopimus, kun meillä on 4 sosiaalityöntekijää siinä. Niin me vasta tehtiin sellainen muutos, että joka toinen viikko, parilliset viikot, ne on 2 tietyllä ja parittomat viikot sitten 2 muulla. Että saa itse päättää, että mikä asiakasasia on niin kuin semmoinen hyvässä hetkessä siihen tiimiin tuua. Ja sitten tietää, että kenen kanssa sopii aikataulusta, jos oma asiakas on tulossa. Niin sitten sen ei tarvitse kaikkia tavoittaa, kun me ollaan aika hajallaan tosiaan. Joo. No niin, eli läsnä olevasta perheestä, niin vanhemmat on ollut, että tässä on ollut sillä, että on ollut pieniä lapsia, on ollut vuodeikäinen. Pari kertaa ollut sellainen perhe, että niillä on ollut noin yksivuotias lapsi, niin siinä on tullut pelkät vanhemmat paikalle, molemmat vanhemmat. Sitten on ollut eroperhe, jossa on ollut 5-vuotias lapsi, eli pelkästään äiti oli silloin sitten paikalla. Mutta siinä oli sosiaalityöntekijän toive, että vanhemmat myöskään ei olisi siinä yhtä aikaa. Et se oli vähän semmoinen, muistanko oikein, että vähän semmoinen, että pyydettiin vain äiti siihen kertaan.
Mutta asiakkaat on kokenut sen hyvänä, antaneet suoraa palautetta siinä, kun heiltä on sitä suoraa sitten siinä kysytty ja työskentelylomassa muutenkin, niin ovat tuoneet semmoiseksi hyvänä kokemuksena ja he on kertonut kaikki, että heitä on jännittänyt tosi paljon sinne tulla, mutta että tosi hyvänä ovat kokeneet ja oma kokemus on jotenkin se, että ne on vielä parempia ne tiimikokoukset silloin, kun siellä se asiakas on läsnä. Siinä pysytään tosissaan asiassa ja se tulee niin aidosti se asiakas kuulluksi, tulee semmoinen tunne. Mutta sitten se oli sitä tiimikokouksista. On meillä ollut, mutta ei toki tarkoitettiin tällä sapluunalla, että vaikka ei intensiivistä työskentelyä pystyisi tekemään, niin silti tämmöinen tiimikokousmalli on semmoinen, mikä vie hyvin työtä eteenpäin. Ja ehkä heijastuu sitten kaikkiin niihinkin asiakkuuksiin, missä ei voida sitten tiimissä käsitellä. Tai voisi kuvitella, että semmoista siirtymävaikutustakin ehkä tapahtuu. Joo. Hyvä. Onko muita kysymyksiä täällä? Sieltä löytyy. Joo, hei. Janne Pani Seinäjoelta. Vantaan väeltä olisin kysynyt, että siinä teidän diossa oli, että te olette tosiaan 6 viikkoa toimineet ja olette kokeneet, että työhyvinvointi on parantunut, miten se on 6 viikon jälkeen todettu. Sitten toinen kysymys, mä ymmärsin, että teillä on 3 sosiaalityöntekijää kaikilla 20 asiakasta. Mitä sitten, kun tulee se 61. asiakas sieltä poiminnasta, niin mihin se sitten menee? Eli kukas Vantaalta vastaa? Eli ne on lähinnä oletuksia työhyvinvointiin liittyen. Eli oletus, että se vaikuttaa. Meillä ei tule sitä 61. asiakasta, koska niin se on Vantaalla sovittu, että meille ei jaeta. Muihin tiimeihin, joo. Tämä on lähtökohta ja aika mukava, hyvä yrityslinjanveto siihen, jossa nähdään, että mikä vaikutus sillä asiakkaiden määrällä on. Hyvä. Onko vielä kysymyksiä tiimeille siellä Jaanalla? Joo, Jaana Leppäkorpi Espoosta. Mua jäi mietityttämään tämä Rovaniemen, siis ensinnäkin täytyy sanoa, että oli ihana kokemus kuulla tätä sosiaalityöntekijän kokemusta siitä, että kuinka sit niinku se uusi tapa ja opettelu, niin siis se vaikuttaa, että siis ihan vaikutuin ja liikutuin, mutta tämä johtavan, siis tämä koordinaattorin rooli, yhdistettynä, kun siis meillä niin kuin lähtökohtaisesti melkein kaikissa tiimeissä on sosiaaliohjaajat toiminut koordinaattorina, mutta tässä siis oli johtava sosiaalityöntekijä, niin olisin halunnut siitä kuulla vähän lisää. Joo, eli minä tosiaan olen se koordinaattorin roolissa ja olen nämä tiimikokoukset organisoinut ja aikataulut ja ollut mukana ja kirjannut Flapille tiimipalavereissa ja muuta, mutta että tämä muuten ehkä meillä on vielä jäänyt siinä koordinaattorin roolissa vähän avoimeksi se, että kun siinä puhuttiin siitä dokumentoinnista ja asiakaskirjauksista, niin tästä me ollaan käyty yhteistäkin keskustelua, että se ehkä jotenkin tuntuu aika erikoiselta, että minä kävisin kirjaamassa, että se vastuu sosiaalityöntekijä ei sitten laatisi itse niitä dokumentteja, että tämä meillä on itse asiassa mietityttänytkin paljon Rovaniemellä. Haluaako joku jatkaa tästä viikkokokousten reflektiivisten asiakaskohtaisten keskustelujen kirjaamisesta? Onko siihen kehittynyt jotain jotenkin hyviä ajatuksia siitä, että kuka olisi sopivin kirjaaja? Ja miten se kirjaaminen pitäisi tehdä, miten se pitäisi viedä sinne lapsikohtaisiin asiakastietoihin ja tämän tyyppisiä asioita. Haluatko joku kommentoida tätä? Joo, hei vaan kaikille. Mä oon Tiina Sivili ja mä koordinoin tätä systeemistä toimintamallia Pirkanmaalla. Ja siellä nyt sitten on tullut erilaisia kokemuksia vähän siitä kirjaamisesta ja siitä tiimityöskentelystä. Mutta semmoinen yksi ainakin, mikä on toiminut aika hyvin, on... Pahoittelut, tämmöinen yskä on jatkunut tässä ja ääni välillä menee, mutta tykkiä on käytetty apuna siinä tiimissä ja sitä kirjaamista on tehty niin kuin
siinä koko aikaisen tiimin työskentelyn ajan ja sillä tavalla, että kun niitä sitä reflektio on aika lyhyesti kirjattu ja sitten on lähdetty kirjaamaan niitä hypoteeseja ja suunnitelmaa, niin siinä on tarkistettu kaikilta tiimiläisiltä sitten siinä samalla, että onko tämä sopiva tapa kirjata ja tuliko tämä nyt sillä tavalla kirjatuksi, kun se ajatus ja näkökulma siinä niin kuin esille tuotiin ja sitten myös sitä semmoista päättelyketjua siihen, mikä on se taustalla oleva päättelyketju, niin se on pyritty siihen lyhyesti kirjaamaan, mutta että se semmoinen läpinäkyvyys siinä tiimin aikana, että se on kirjattu siinä ja siihen kirjaamiseen on sovittu tietty työntekijä, mutta sitä on kyllä lähdetty vaihtelemaan ja katsoa, että mikä siinä niin kuin olisi semmoinen sopiva ja keltä se niin kuin luontevasti sopisi, että se kuka sen vastuun niin kuin alussa otti, niin sen jälkeen sitä on kyllä vaihdettu. Ja siihen, sitä on niin kuin harjoiteltu kanssa, niin kuin jossakin puheenvuorossa tuli esille, että se koko aika hioutuu, niin ihan samanlaisia kokemuksia on siinä, että se niin kuin täsmentyy ja hioutuu, ja se kirjaaminenkin siinä rakentuu koko aika. Eli semmoisia ihan hyviä kokemuksia siitä ainakin sitä tykin käytöstä. Alussa oli flappipaperin mukana, mutta että nyt on sitten tämmöisiin kokemuksiin siirretty. Haluaako joku muu vielä kommentoida tästä? Mä oon Ruoko Seine ja oon Raumalta ja meillä on tiimissä koordinaattori, sosiaaliohjaaja ja hän kirjaa koko ajan tiimin aikana ja se käydään sitten lopuksi läpi ja sitten aina seuraavan tiimin kokouksessa aluksi läpi, mitä on kirjattu. Joo. Semmoinen keskustelu on noussut tässä kirjaamisessa, että kun tavallaan tämä hypoteesityöskentely on ehkä pikkusen semmoista uutta suhteessa siihen, mikä kirjaamisen kulttuuri meillä on sosiaalityössä, eli jotenkin on ohjeistettu pitkään kirjoittamaan vain faktat, ja hypoteesithan ei ole sillä tavalla faktoja, ne on niin kuin tavallaan, jos ne on niin kuin laadukkaita hypoteeseja, ne tietysti perustuu siihen, että koko tiimi tietää perheestä ihan tosiasiallisia seikkoja, esitiedot on hyvin hanskassa ja on ehkä jo käsitelty se sukupuu, että sillä tavalla sitä perhedynamiikkaa on saatu tietää. Ja sillä tavalla ne ei ole semmoisia villejä arvauksia, vaan tavallaan tietoon perustuvia ajatuksia siitä, että mistä tässä voisi olla kysymys. Mutta siihen on liitetty vähän semmoista uhkaa, että entä sitten kun kirjataan tämmöisiä ikään kuin alustavia, tunnustelevia ajatuksia siitä, että mistä voisi olla kysymys, niin liittyykö siihen nyt jotain semmoista niin kuin vaarallista. Ja esimerkiksi on pelätty sitä, että jos hypoteesia kirjataan ja sitten jotenkin ne hypoteesikirjaukset päätyy jonkun toisen tahon, vaikka sos- ja kriisipäivystyksen käsiin, niin kuin ja niitä tulkitaan väärin ja tällaisia kaikkia pelkoja liittyy siihen. Ja sitten tuossa mietin tuolla Saarikasta, että tietenkin jos siinä tavallaan asiakas on tiimissä mukana ja siinä samalla kirjataan, niin sitten ainakin tämä asiakasnäkökulmasta tämä kirjaamisen etiikka tulee siinä jo hyvin hoidettua, koska asiakashan saa tietää siinä samalla ne kirjaukset. Mutta entäs sitten, kun asiakas ei ole mukana ja sitten ajatuksena on, että asiakas saisi mahdollisimman pian sen tiimikokouksen jälkeen tietää ne kirjaukset. Että mitä hänestä on kirjoitettu, mitä on siinä hypoteesityöskentelyssä noussut esiin. Onko teillä tästä ajatuksia? Että, joo. Joo, eli mä Eeva Salon Jyväskylästä ja Taru kertoo, että eräässä kunnassa käytetään tällaista kirjettä asiakkaalle, että siitä tiimikäsittelystä, ja mä olisin kiinnostunut kuulemaan tästä lisää. No niin, Eeva pakottaa puhumaan näköjään. Helsingissä meillä on sekä Maunulassa että Vuosaaressa nyt, siis ollaan ihan alkuvaiheessa harjoittelemassa tämmöisiä kirjeitä asiakkaalle. Et mietitään yhdessä siinä case-palaverissa, mitä kirjoitetaan. Sit meillä on myöskin nyt, niin kun mun tiimissä on tänään nyt parhaillaan, niin ensimmäinen asiakas. Ja naapuritiimissä Miialla on ollut asiakas yhden kerran. Eikö ollut? Suunnitteilla Maunulassa on ollut. Eli kun Helsingissä on sekä Maunula että Vuosaari tässä mukana, niin mutta että ollaan alkumetreillä harjoittelemassa nyt sitä, että asiakkaat on mukana. Ja tietysti tarkoitus on, että jos asiakas tulee paikalle, niin silloin ei tietenkään kirjoiteta kirjettä. Mutta semmoisissa tapauksissa, että asiakas ei ole paikalla, niin kirjoitettaisiin kirjeen muodossa sitten se viesti asiakkaalle siitä tapaamisesta. Tarkoitetaanko
Kyllä. Niin joo. Niin joo, että on tarkoitus, mä ajattelin, että se kuuluu, mutta ei kuulunut, että se kirje tallennetaan meidän asiakastietojärjestelmään. Eli se on tavallaan sen hypoteesi, se on tavallaan sitten sen hypoteesityöskentelyn tai sen viikkotiimin reflektion ja siitä seuraavien ikään kuin suunnitelmien kirjaamista kirjeen muotoon asiakkaalle sitten. Joo. Joo. Hyvä. Onko vielä, me keritään pari minuuttia aikaa, siellä on joku kysymys, en tiedä koskeeko tätä vai jotain muuta asiaa, mutta... Olisin kommentoinut tuohon tiimien kirjaamiseen ja asiakkaisten kokemukseen. Eli Kuopiossa koordinaattori, joka on sosiaaliohjaaja, niin kirjaa sen keskustelun, joka sitten tykille heijastetaan. Ja silloin, kun perheet on ollut itse paikalla live-perheenä, niin he on nähneet sen kirjauksen sitten tiimin loppuun ja saaneet kommentoida sitä. Mutta muuten on kyllä sitten tiimiläiset asiakkaiden kanssa käyneet sen tiimikirjauksen pikimmiten läpi, ja asiakkaat on kokeneet kyllä, että tiimiläiset on hyvin tavoittaneet sen perheen tilanteen, ja ei ole ollut suuria korjauksia, jotain pieniä viilauksia siellä, mutta hyvin on kyllä asiakkaat muutenkin ottanut työskentelyn vastaan ja kokeneet hyvänä tämän tiimikirjauskäytännön. Hyvä, kiitos. Mä sanon vielä tähän semmoisena loppukommenttina, että itse olen miettinyt sitä, että voisiko se samanlainen, samantyyppinen rakenne, mikä toimii siellä viikkotiimin sisäisissä tapaamisissa, niin laajentua koskemaan myös näitä tapaamisia yhteistyökumppaneiden kanssa, joko niin, että yhteistyökumppanit kutsutaan mukaan siihen samaan rakenteeseen silloin, kun se on tarpeellista, tai jos järjestetään ylimääräisiä verkostoneuvotteluja, niin tavallaan lastensuojelu ottaisi jämäkän johtoaseman siinä ja tavallaan veisi myös ne laajemmat verkostotapaamiset vähän tämmöisellä samalla rauhallisella, reflektiivisellä, moninäkökulmaisella, systeemisellä otteella läpi, että tällaista keskustelua ollaan käyty. Mutta kiitos teille kaikille tästä aamupäivästä. Nyt meillä seuraa lounastauko, joka päättyy tasan